Uskon, että meillä on mielenkiintoinen iltapäivä tässä, tai mitä tämä nyt on 16 jälkeen, niin illan puolelle varmaan päästään, niin uskon, että meillä on mielenkiintoinen päivä odottamassa, tilaisuus odottamassa. Ollaan rukouksissa, että odotetaan Herralta, mitä Herra haluaa tänään meille puhua ja antaa. Päästään varmaan vähän maailmallekin, mä uskoisin niin. Ja ihan tähän haluan kärkeä Malakian kirjasta luvusta 2, jakeesta 10, en kokonaan, mutta siitä osittain siitä jakeesta. Eikö meillä kaikilla ole sama isä? Eikö sama Jumala ole meidät luonut? Ja jotenkin nämä jakeen sanat, nämä tästä jakeen alkuosa alkoi mulle puhumaan siitä, että koen, että jollekin ystävälle erityisesti Jumala haluaa laskea tänään lähetysnäkymiä sydämelle. Eli nämä on meidän veljejä ja siskoja, jotka on tuolla eri puolilla maailmaa, aika karuissakin oloissa, monet siskomme ja veljemme. Että mä uskon, että Jumala haluaa puhua meidän sydämiin. Uskon, että monillekin, mutta erityisesti jollekin, että on kuulolla, mitä Jumala haluaa sinulle puhua lähetystyöhön liittyen tänään. Näin. Rukoillaan. Kiitos Herra, että me saadaan nähdä jotakin siitä valtavasta työstäsi, mitä tehdään avainmedian kautta maailmanlaajuisesti. Kiitos Herra, että on avainmedia. Olet antanut tällaisen mediajärjestön, joka saavuttaa saavuttamattomat. Kiitos siitä Herra, että saadaan olla kuulemassa. Ja kiitos Herra, että todella meidän sydämet olisi avoimena tänään. Että otettaisiin vastaan se, että Jumala tekee suuria kaikkialla maailmassa. Myös täällä me odotamme, Herra, sinua. Kiitos, että siunaat Pirkkoa, joka tänään on pääpuhevastuussa, ja Markoa, mitä hänen sydämeltään haluat jaettavaksi. Siunaa, ja onko rukousaiheita pelkällä käden nostolla, jos joku vielä haluaa, niin Herra näkee, tietää, hän on kaikki tietävä, näkee jokaisen käden. Herra, sä tiedät kaikki nämä käden taakse kätketyt rukousaiheet, ja kiitos, että siunaat ja autat, ilmestyt näissä. Aamen. Ja ihan semmoinen infoista vain lyhyesti, että ensi perjantaina ei ole perjantai-kerhoa, että viekää tietoa. Et toki viestissäkin näette, että sitä ei nyt poikkeuksellisesti ensi perjantaina ole. Ja se viimeinen, 30. päivä, viimeinen sunnuntai tässä kuussa, niin se on todella marraskuun ehtoollisjuhla, että uskokaa minua, että se on marraskuun ehtoollisjuhla. Eli kun me onnettomat lähtöjuhlan takia olemme sotkeneet seurakunnan elämän, niin se on sitten se meidän lähtöjuhla siellä 6. päivä, kun normaalisti pitäisi olla se ehtoollisjuhla. Mutta näin. Ja kastejuhla. Ja jos joku on kasteasian edessä, niin minuun vaan yhteyttä. Niin kiitos aiheena 4 on nyt menossa kasteelle sitten ensi sunnuntaina. No niin, rauhaa teille kaikille. On muuten mukava olla täällä Harjavallassa. Ja siitä on useampi vuosi nyt, kun olen täällä saanut olla, mutta en ollut silloin täällä rukoushuoneella, vaan siellä koulun auditoriossa. Oli evankeliumistapahtuma. Mukava nähdä väkeä, ja vaikka nyt niin usein täällä ole ollutkaan, niin monet teistä näyttävät ihan siltä, kun olisimme aikaisemmin tavanneet. Että osa voi olla, että uskon kautta sanon näin, mutta osa voi olla, että ollaan ihan oikeastikin tavattu. Mutta hienoa olla täällä. Kiitos Jumalalle. Huomasin myöskin tässä tällaisen asian, että rukoushuoneen pohjapiirustus on todennäköisesti sama kuin Nastolan helluntai-seurakunnalla. Siellä olin vasta viime viikon loppuna. Olin siis Lahdessa, mutta Nastolassa olin majoitettuna ja siellä olen usein kokouksia pitänyt, niin ilmeni näin, että olen todennäköisesti oikeassa. Että teillä on hyvä malli tässä rukoushuoneessa. Kiitos Herralle. Tosiaan nyt tänä päivänä niin olemme lähetystyön asialla. Ja kuten on todettu, niin olen täällä Pirkko
Kauhasen salkun kantajana ja Pirkko tulee julistamaan tänään sanaa ja me juhlimme. Tämä on myöskin Pirkko Kauhasen elämäkertakirjan Jumalan aikataulussa julkaisutilaisuus ja tästä kohta sitten myöhemmin. Mutta tosiaan tällainen tilanne, että olen saanut Jumalan armosta tammikuun ensimmäinen päivä 2020, niin aloittaa palvelemaan ihan kokopäiväisesti lähetystyötä Suomen helluntailiikkeen medialähetysjärjestön avainmedian palveluksessa. Ja ihan tämmöinen pohjatieto, että nyt kesällä tuli täyteen vasta 31 vuotta kokopäiväisesti sananjulistus tehtävässä palvelua. Ja minun alkuperäinen kutsumus, kun Jeesus pelasti minut 13-vuotiaana, niin minä koin Herran edessä heti sieltä alusta alkaen, että Jumala on kutsunut minut saarnaajaksi ja lähetyssaarnaajaksi. Ja nuoruudessani minä ihan vilpittömästi valmistauduin sitä varten, että Herra lähettää minut joko Intiaan tai sitten Kiinaan. No Herra ei lähettänyt minua asumaan Intiaan eikä Kiinaan, vaan 16-vuotiaana minä vaan tiesin sen, että minun tehtäväni on globaali, eli koko maailman laajuinen lähetystyö. Ja olen kotoisin siis Itä-Suomesta Varkaudesta, 23 000 asukasta on tuossa kaupungissa ja sieltä Itä-Suomesta tulleena, niin kyllä minä ihmettelin tätä tietoisuutta. Sen tähden, koska ei minulla ollut mallia, kuka sellaista lähetyskutsua voi toteuttaa. Mutta kuinkas nyt on käynytkään 50-vuotiaana, sain sitten siirtyä, siis aina olen pitänyt lähetystyötä esillä ja aina olen käynyt lähetysmatkoilla eri puolilla maailmaa, mutta 50-vuotiaana sitten niin sain astua avainmedian palvelukseen, joka kattaa koko maailman mediatyöllänsä. Ja kyllähän pitää sanoa, että on kuulkaa nöyrän kiitollinen olo. Ja sellainen olo näin, että ikään kuin Herra olisi puhunut näin, että tätä varten minä olen valmistanut sinua kaikki nämä vuodet ja kaikki mitä olet oppinut ja kokenut, niin nyt ne voidaan laittaa sitten käytäntöön. Ja on kuulkaa suuri armo nähdä, mitenkä Jumalan sana tekee tehtävänsä. Tosiaan niin avainmedia on perustettu 1955 ja silloin homma alkoi ihan siitä, että Suomen uskovia veljiä, ne kokivat, että Suomeen pitää ruveta tekemään radiolähetyksiä. Ja kun Yle ei silloin antanut aikaa, niin veljet nauhoittivat nauhoitukset Suomessa ja sitten lähetettiin Tangierista, Marokosta, radiokanavan kautta tai antennin kautta Suomeen. Siitä yhdestä, voisiko sanoa, hikisestä mikrofonista ja pienestä nauhurista ja pienestä kopista, jossa nauhoitettiin, niin työ on laajentunut, kuulkaa, tänä päivänä sillä tapaa, että yli 25 kielellä avainmedia on tehnyt ja tekee mediatyötä, ja yli 180 maasta on tullut meille palautetta. Ja tällainen huomionarvoinen asia on se, että meidän mottomme on, ettei yksikään hukkuisi. Tämä kertoo oleellisesti, mikä on avainmedian työn ydin. Ettei yksikään hukkuisi. Ja kuka nyt sattuu muistamaan, pastorit ei saa vastata, kuka sattuu muistamaan, mistä Raamatun jakeesta tämä iskulause löytyy? Ettei yksikään hukkuisi. Ja sieltä tuli oikea vastaus. Johannes 3,16. Jeesuksen sanat. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan että hänellä on iankaikkinen elämä. Ja meidän missiomme, eli meidän tehtävämme ytimessä on nuo kolme sanaa, mitkä tuossa tuon uiguuritytön vieressä näkyy. Me evankelioimme kaikkia maailman kansakuntia median välityksellä. Me opetamme uskovia kasvamaan Jeesuksen tuntemisessa ja hänen sanansa tuntemisessa
median välityksellä. Ja kolmanneksi me varustamme kumppaneitamme sillä median käytön tietotaidolla, jonka Jumala on antanut avainmedialle näiden vuosien aikana. Otetaan seuraava slaidi. Jumala on puhunut Suomen helluntai-seurakunnissa, Suomen helluntai-herätyksessä, Suomen helluntai-liikkeessä meidän isäillemme ja äideillemme. Ja sen takia Suomen helluntai-seurakunnista on vuosikymmenien aikana lähetetty lähetyssaarnaajia tietyille kentille. Ja tietyillä kentillä on ollut hyvinkin suuri määrä lähetystyöntekijöitä. Hyviä esimerkkejä ovat muun muassa Kenia, Etiopia, Taimaa, Japani ynnä monet muut maat. Mutta me avainmediassa koemme tänä päivänä, kun meillä on nuo kolme slogania tai kolme tehtävää, evankeliointi, opetus ja varustaminen, niin me koemme juuri nyt, että meidän tehtävämme, yksi meidän tehtävämme tänä aikana, on varustaa niitä Suomen helluntai-liikkeen vanhoja lähetyskenttiä, jossa on aikanaan ollut suurikin panostus. Ja nyt meidän tehtävämme on antaa nykyaikaiset mediatyökalut ja kouluttaa heitä, että evankeliumin julistus voi moninkertaistua. Ihan niin kuin 2 Timoteus 2:2, eli toinen Timoteuskirjan luku 2:2 sanoo, sen minkä olet minulta kuullut, opeta se luotettaville ihmisille, jotka ovat kykeneviä muitakin opettamaan. Eli Paavali, Timoteus, luotettava ihminen, ja luotettavan ihmisen jälkeen tulee lisää luotettavia ihmisiä. Eli evankeliumin julistus ei ole yhdestä päästä kiinni, vaan siitä, että monet julistavat tätä evankeliumia, joka ei tyhjänä palaja. Ja seuraava kuva. Esimerkki tästä varustustyöstä on Thaimaa. Siellähän on aikanaan ollut suomalaisia helluntai-lähettejä parhaimmillaan yli 40. Eli kova satsaus, ja tuon työn tuloksena on syntynyt sinne helluntai-liike nimeltä Full Gospel Churches of Thailand, eli Thaimaan täyden evankeliumin seurakunnat. Ja tuossa pastori Tommi erinomaisesti sanoi rukouksessaan, että siunaa avainmediaa, joka saavuttaa saavuttamattomia. Ja siinä veljemme osui naulan kantaan, koska avainmedia haluaa erityisesti panostaa suurimmat voimavaransa niiden kansojen, kansanheimojen ja kieliryhmien evankeliumiseen, jotka ovat niin sanottuja saavuttamattomia kansanryhmiä. Eli 2% tai alle kansan väkiluvusta ei tunne Jeesusta. Eli se on aivan järkyttävä huutava pula evankeliumista. Ja nyt yksi näistä kentistä on tämä Thaimaa. Sillä on tällä hetkellä 70 000, tuokin väkiluku on jo vanhentunut, se on 70 miljoonaa siis ihmistä. Siellä on saavuttamattomia kansanryhmiä 78, ja noin 60 miljoonaa ihmistä kuuluu saavuttamattomiin kansanryhmiin. Ja katsoppa tuota kristittyjen määrää. Evankelikaalisia, eli niin kuin sinä ja minä, jotka uskomme, että Jeesus Kristus kuoli ristillä meidän syntiemme tähden. Voitko sanoa tähän aamenen? Ja sitten hänet haudattiin, ja hän nousi ylös kuolleista. Ja me uskomme siihen, että jokainen ihminen voi pelastua vastaanottamalla Jeesuksen Kristuksen sydämensä pelastajanaan ja vapahtajanaan. Niin tämmöisiä uskovaisia Thaimaassa on vain 0,65%. Eli huutava tarve. No seuraava slaidi. Me koimme, että Herra ohjasi meitä aloittamaan siellä 3 vuoden projektin, että me koulutamme nuo Thaimaan täyden evankeliumin seurakunnat käyttämään mediaa ja sosiaalista mediaa. 160 seurakuntaa, ja nyt me olemme tehneet ainakin 6 virtuaalista, on kuulkaa siunaus, kun on nykyään nämä tietokonehärpäkkäät. Suomesta Keravalta käsin me koulutamme siellä porukkaa juuri tällä viikolla, tiistaina ja keskiviikkona. Thaimaassa kokoontui 80 media-alan opiskelijaa, siis uskovaista ihmistä, jotka haluavat evankelioida mediaa käyttäen. Ja meidän toimistoltamme, studioltamme Keravasta, niin 2 päivää meidän
ihmisemme saivat olla heitä kouluttamassa. Ja valtavan kiitollista porukkaa. Viime keväänä kävimme siellä valtakunnallisessa koulutustapahtumassa. Nytten tammikuussa 4. päivä lähdemme taas Thaimaaseen. Siellä on seuraava koulutustapahtuma. Ja homma on lähtenyt silleen eteenpäin. Siellä on alettu seurakuntien jumalanpalveluksia striimaamaan. Siellä on alkaneet pastorit tekemään lähetyksiä buddhalaisille ihmisille, että he alkaisivat uskomaan Jeesukseen. Nuoret ovat alkaneet tehdä omia lähetyksiään ja musiikki, korkeatasoista musiikkikuviota on alettu tehdä evankeliumistarkoituksessa. Ja ystävät, se mikä on hieno asia. Tässä puhutaan, että evankeliumijulistusta moninkertaistetaan. Herran sana ei tyhjänä palaja. Kohta tulee taas viestiä, että tämäkin thaimaalainen, entinen buddhalainen antoi elämänsä Jeesukselle ja pelastui. Ystävät, näin käy aivan väkisin, koska Jumalan sanassa on voima. Ja seuraava kuva. Eli on kysymys siitä, että avainmedia ja FIDA, me teemme käsi kädessä yhteistyötä. Ja seurakunnat Suomesta ovat rukoilemassa ja tukemassa, ja siellä me palvelemme paikallista kumppaniseurakuntaliikettämme. Ja toinen samankaltainen esimerkki on nyt juuri alkamassa. Seuraava kuva. Etiopia alkaa helmikuussa 2023. Kuukausi sitten noin tulimme Etiopian matkalta. Siellä oli FIDAn business-tiimi ja myöskin avainmedian delegaatio. Meitä oli noin 24. Ja ajatelkaa, että siellä on 70-vuotisjuhlat, suomalaisen helluntai-seurakuntien lähetystyön 70-vuotisjuhlat. Oli upeaa, kun oltiin Avassan stadionilla. Tuossa on muuten kuva vasemmalla pienestä pätkästä stadionista. Yli 30 000 ihmistä siellä urheilustadionilla istuu. Kuorossa oli yli 3000 laulajaa pelkästään. Ja oli upean näköistä, kun ne istuvat siis siellä niin kuin 100 metrin juoksusuoran edessä. Me oltiin siis 100 metrin juoksupaikan takana istuttiin. Ja sitten toisella puolella kenttää siellä, niin siellä juoksupaikan reunassa niin istui sitten siellä katsomossa yli 3000 laulajaa. Niillä oli eriväriset kuorokaavut. Koska niillä on siellä semmoinen tapa, että kuoroilla on kaapus. Yhdellä porukalla oli vihreitä, toisella oranssia, toisella valkeita, toisella sinistä. Ja sitten oli mukava nähdä, kun yksi osasto hyppi ja toiset lauloi hartaammin ja taas toinen osasto hyppi. Se oli todella niin kuin semmoinen aaltoileva, mukava fiilinki. Mutta ajatelkaa sitä, että 71 vuotta sitten Matsonit, Sanfrid ja Anna-Liisa Matson lähtivät Pietarsaaresta Suomesta. Jumala puhui heille, menkää Etiopiaan. Päivä tulee, että ensimmäinen etiopialainen antoi elämänsä Jeesukselle heidän työnsä kautta. Tänä päivänä, 71 vuotta myöhemmin, Genet helluntailiikkeessä, joka on siis suoraan matsoneiden ja sitten muiden suomalaisten rinnalle tulleiden helluntailähettien työn tulosta. Tietenkin joku istutti, toinen kasteli, mutta Jumala antaa aina kasvun. Näinhän se menee. Ajatelkaa, että tuossa liikkeessä on pelkästään 2,5 miljoonaa jäsentä. Siinä voi antaa ihan kunnon kiitosaplodit Jumalalle. Ei matsonit arvelle silloin, kun se ensimmäinen uskovainen tuli, että jonain päivänä juhlitaan ja on näin paljon porukkaa uskossa. Toinen heidän työhönsä liittyvä asia on tämä, että tuosta Genet helluntailiikkeestä niin lähti sitten nuorten innokkaiden niin kuin semmoinen sivuoksa. Ja se sivuoksa on tänä päivänä Full Gospel Believers Church, johon kuuluu 10 miljoonaa jäsentä. Eli mitä me tästä voimme vetää johtopäätöksen? Lähetystyötä kannattaa tehdä. Jumalan sanaa kannattaa kylvää, koska sanassa, evankeliumissa on voima. Halleluja. No, Etiopiaan me menimme avainmedian porukalla sillä silmällä, koska meille oli tullut kutsu tämän Genet-liikkeen johtajalta, että tulee auttamaan 4 helluntailiikettä, siis avainmedia, tulkaa auttamaan 4 helluntailiikettä
Kouluttakaa meidät käyttämään mediaa ja sosiaalista mediaa, jotta työ voisi laajentua. Etiopiassa on 120 miljoonaa asukasta, ja näihin neljään helluntailiikkeeseen kuuluu vaatimattomat 19 miljoonaa. Näin kuin Harjavalta niin kuin, numeroista katselemme, niin eikö tunnu aika käsittämättömiltä lukumääriltä? Kun meillä Suomessa on vain 5,5 miljoonaa, no siellä on 19 miljoonaa, mutta vielä on paljon maata valtaamatta. Jos ajatellaan, että siellä on vielä muitakin kristittyjä, siis ihan uskovaisia kristittyjä, niin kyllä siellä vielä kuule lähemmäs 100 miljoonaa varmasti riittää evankelioitavia. Ja nyt helmikuussa me menemme ensimmäinen valtakunnallinen mediakoulutus. Tapahtuma 2 päivää, kaikki näiden kirkkokuntien pääpastorit tulevat. Heidät koulutetaan, jaetaan näkyä. Sitten sen jälkeen 3 päivää tulee pystytukkaiset nuoret. Eli ne, jotka tekevät tätä sosiaalista mediaa, ja hyvät harjavaltalaiset, kuulit aivan oikein. Etiopiassakin nuoret, niin niillä on pystytukka. Joo, niillä, vaikka niillä on ne kikkarat hiukset, ne vetää kuule rasvalla ne vähän tällä viisi. Ihan oikeasti, että ne näyttää siellä ihan samalta kuin meidän nuoremme niin kuin täällä maissa. Samat farkut, samat teepaidat päällä ja ainut vaikka rusketusta on enemmän. Niin sitten me 3 päivää koulutamme näitä mediatyöntekijöitä ja jos Jumala suo ja antaa armoansa, niin tuo koulutus on alku Suomen helluntailiikkeen historiassa suurimmalle medialähetyskoulutuskampanjalle. Ja se voi olla kestää 3-5 vuoteen, että nuo kirkkokunnat on koulutettu, mutta tietää moninkertaistamista. Kiitos Jumalalle. Muistakaa rukouksen tätä. Seuraava kuva. Evankeliumi Afganistaniin. Meidän Arabian muslimityö, ensi vuonna me juhlimme avainmedian Al-Hayatin 20-vuotisjuhlavuotta. Herra pelasti Aaron Ibrahimin Kuopion torilla aikana. Hän oli maahanmuuttaja, Israelissa syntynyt, mikähän se paikkakunta oli. Ihan kielen päällä pyöri Abu Ghoshissa. Eräässä kokouksessa sanoin, että Aaron Ibrahim on syntynyt Betlehemissä ja hän tekee lähetystyötä. Tilaisuuden jälkeen sitten Aaron tuli luoksensa, että Marko, kiitos. Ihan hyvä info, mutta meidän vapahtajamme syntyi Betlehemissä ja minä synnyin Abu Ghoshissa. Eli hän syntyi Abu Ghoshissa ja tuli Kuopion torilla uskoon ja Jumala kutsui hänet evankeliuminsa työhön. Hän sai kutsun lähetyskonferenssissa, helluntalaisten lähetyskonferenssissa. Hän istui siellä ja vieraileva puhuja Englannista sanoi, maailmassa on 900 miljoonaa muslimia, jotka ovat matkalla kadotukseen. Ja sinä vain istut täällä. Ja Aaron kertoi, että hän istui siellä tolpan takana ja hän katsoi, niin saarnaa ja suoraan hänen mielestä osoitti Aaronia. Ja Aaron menee sen jälkeen sitten tämän puhujan luokse ja loppu on historia. Jumala on kutsunut. Ja ajatelkaa nyt ihan tähän vaan. Nyt kun minä olen saanut olla kohtaisen 3 vuotta avainmedialla, niin aina silloin tällöin olen kuullut hyviä viestejä näin päin pois. Mutta haluatteko kuulla niin kuin ihan viimeisen päälle vilpittömän asian? Hyvä, kiitos teille kaikki 3, jotka haluatte. Alussa kun menin avainmedialle ja aloin tutkia sitten, että kuinka paljon muslimimaailmasta meille tulee palautetta ja katsoo niitä tilastotietoja. Ja sitten kun rupesin katsomaan, että kuinka monet muslimit kertovat palautteissa, että ovat tulleet uskoon Al-Hayatin tai kumppaneiden kautta, niin minä nöyrästi totean. Minä ajattelin, että näiden tietojen täytyy valehdella. Ihan oikeasti. Minä ajattelin näin, että nämä on jotenkin manipuloituja nämä tiedot. Nämä ei pidä paikkaansa, että noin hedelmällistä työtä ei voi olla. Eli näin epäuskoinen tässä. Mutta ymmärrätte sen, että jos kiertävänä julistajana, niin parhaimpana vuotena minä saan nähdä sen, että lähes 500 suomalaista nosti käteensä pelastuskutsuun, joka sekin on jo valtava määrä. Mutta ajatelkaa, että tänä vuonna tammikuusta
syyskuun loppuun, eli 9 kuukaudessa, niin jälkihoitotiimeillemme on raportoinut muslimeja, jotka ovat katsoneet lähetyksiämme tai kumppaneittemme lähetyksiä ja ovat kertoneet, että olemme nyt vastaanottaneet Jeesuksen Kristuksen pelastajana ja ohjatkaa meidät seurakuntiin. Tämän kaltaisia muslimeita on ensimmäisessä 9 kuukaudessa jo yli 40 000. Meillä on valtava kiitos aihe Jumalalle. Ja niin kuin me kaikki ymmärrämme, niin ei ne muslimit kaikkein helpompia uskoon tulevia ole. Tässä joukossa on ihan vakavan luokan terroristeja, jotka ovat löytäneet Jeesuksen Kristuksen. Mutta tämä on kiitos aihe Jumalalle. Mistä se kertoo? Sanan voima, evankeliumin voima. Seuraava kuva. Turkin työ. Viime syksynä me teimme tämän. Huomatkaa, Turkkihan on muuten koko Euroopan merkittävin lähetyskenttä. Kun puhutaan saavuttamattomista, niin Turkissa on yli 80 miljoonaa muslimia. Siis melkein kaikki ovat siellä muslimia. On siellä kristittyjä, mutta ei ole, kuulkaa, paljon. Ja me olemme olleet siinä jo tietenkin ihan vuosikymmeniä mukana Kanal Hayatin toiminnassa, jonka perustamissa myöskin avainmedia muinoin sai olla. Mutta sitten viime syksynä me totesimme näin, että me tahdomme ottaa Euroopan toimintamme pääpainopisteeksi Turkin. Ja ajattelimme, että me tuplaamme. Ajatelkaa, että tämän kesän loppuun mennessä, niin Jumalan armosta olemme saaneet 2000%. Siis kuulit aivan oikein. Ei 200%, vaan 2000% enemmän laajentaa työtämme Turkissa. Jumala on tehnyt ihmeen. Siellä on nyt studio rakenteilla tavoittamaan turkkilaisia ja arabia puhuvia pakolaisia. Siellä on 4-6 miljoonaa syyrialaispakolaista, sotapakolaista. Ja nyt heidän parissaan niin on yllätys, herätys. Ja tämä herätys on puhjennut pääosin sitä kautta, että nuo arabiaa puhuvat pakolaiset ovat katsoneet avainmedian Al-Hayatin lähetyksiä. Aaron meni sinne viime vuoden loppupuolella ja vastaan rupesi tupsahtelemaan siellä pakolaiskeskuksissa ihmisiä yksi toisensa jälkeen, jotka kertoivat, olemme tulleet uskoon katsomalla Al-Hayatia. Seurakuntia on perustettu ja nyt me olemme tukemassa tuota pakolaisten keskuudessa olevaa herätystä sillä tavalla, että me koulutamme näitä seurakuntia levittämään sanomaa sosiaalisen median välityksellä, kun sielläkin jokaisella on kännykät ja nämä härpäkkeet, niin evankeliumi leviää sillä tavalla. Mutta muistakaa Turkin työtä kovasti rukouksin. Ja seuraava kuva. Eli kuinka avainmedia voi olla seurakuntasi lähetyssaarnaaja? Rukoile, ota yhteyttä, tule mukaan projektiin. En muista nyt, onko tämä paikallisseurakunta, niin ootteko te meidän kannattajia? Ollaanko me tämän seurakunnan lähettäjä? Ei vielä. Amen. Seuraavassa seurakunnan asiakokouksessa, nyt piti laittaa hirveän nöyrä asenne, kun täällä on vanhemmistoveljet paikalla. Rakkaat vanhemmistoveljet ja puheenjohtaja, ottakaa asia käsittelyyn ja alkakaa tukemaan meitä kuukausikannatuksella. Siis ihan vakavasti puhuttuna, se voisi sanoa, että suhteellisen pieni investointi, ja te olette osana globaalia lähetystyötä, joka oikeasti kantaa hedelmää. Ja me tarvitsemme teidän rukouksianne oikeasti säännöllisesti. Olemme etulinjassa, ja näiden 3 vuoden aikana henkilökohtaisesti olen tarvinnut aina esirukousta. Aina on piru hyökännyt. Mutta ymmärrätte sen, että nyt kun näissä tehtävissä on, niin on, vastuu on paljon kovempi. Niin oikein pyydän, että ottakaa avainmedia ja ottakaa vaikka Marko Selkomaakin ihan niin kuin esirukouskohteeksenne. Olisin hirveän kiitollinen. Työmme on yhteen. Ja viimeinen kuva.
Tässä on nyt, tämä kiteyttää sen, että mitä avainmedia tekee. Eli ettei yksikään hukkuisi. Siinä kastetaan. Nämä kaikki tyypit, näitä kuvia meillä on paljon ja paljon. Ne ovat kaikki saavuttamattomien kansanheimojen, kansanryhmien tyyppejä, jotka ovat vastaanottaneet Jeesuksen työmme kautta. Joku kastetaan ammeessa, joku valtameressä, joku järvessä. Ja yksi tämmöinen kuva niistä 40 000 entisestä muslimista, jotka on pelkästään viime hetkinä antaneet elämänsä Jeesukselle. Tarkasti muuten tietoja, Suonpäät, pariskunta, olitte syyspäivillä ja sitten minä meidän viestintäporukalleni kerroin siitä afgaanisoturista. En tiedä, toivottavasti ette muista. Niin sitten minä sanoin, että oli mahtavaa se afgaanisoturista kertova, niin viestintäpäällikkö sanoi, että Marko, tarina on tosi, mutta ei ollut kysymys afgaanisotilasta, vaan syyrialaistaistelijasta, joka kuuluu ISIKseen. Niin nauroimme vaan sinne, että no, ainakin asia oli lähellä. Kerron nyt esimerkin. Nyt mulla ei ole kuvaa tietystä syystä, mutta meille lähetettiin 2 pari kuukautta sitten. Toisessa kuvassa on ISIS-taistelija. Rynnäkkökivääri, pitkä parta, huppu päässä, granaatit vieressä. Ja sitten on toinen kuva, missä on siististi tukat leikattu, parta leikattu mies, valkoinen kauluspaita päällä, pieni lapsi sylissä. Ja kirje tulee mukana ja sanoo, minun nimeni on se ja se. Olen ISIS-taistelija. Olen katsonut useamman kuukauden teidän lähetyksiänne internetistä. Nyt olen antanut elämän Jeesukselle Kristukselle. Jeesus on minun Herrani. Tässä ensimmäisessä kuvassa on se, miltä minä näytin ISIS-taistelijana. Tässä toisessa kuvassa pieni lapseni on sylissäni. Tältä minä näytän nyt. Kiitos, kun lähetitte Jumalan sanan. PS. Älkää näyttäkö kuvaani, älkääkä kertoko nimeäni julkisesti, koska olen kuoleman vaarassa. Ystävät, Jumalan sanassa on valtava voima. Kannattaa tehdä lähetystyötä. Eikö näin? Ja vielä ennen kuin jatkamme tästä eteenpäin, niin nyt tämän juhlan, voisi sanoa, että pääasia on hetken kuluttua käsillä. Kädessäni on Pirkko Kauhasen, lähetystyöntekijä Pirkko Kauhasen oma elämäkerta nimeltä Jumalan aikataulussa. Pirkko Kauhanen ja Kiinan pyhäkoulutyön ihme. Tämä on tullut vasta, onko näin, kuukausi sitten painosta. Syyskuun alussa on tullut painosta. Ja tänä päivänä tätä kirjaa on nyt saatavilla tuolla eteisen pöydällä ja voitte maksun suorittaa sitten oman seurakuntanne kirjamyyntiin ja sisaremme siellä hoitaa sitten tämän. Pirkon tarina ja se ihme, mitä Kiinan pyhäkoulu työssä on tapahtunut. Tämä on yksi Suomen helluntailiikkeen parhaiten pidettyjä salaisuuksia. Nuoruudessani koin lähetyskutsun ja luvin kaikki lähetyskirjat, mitä käsini sai. Myöskin koko aikuisikäni ja pastorin toimeni ajassa niin olen aina lukenut kaikki suomalaiset lähetyskirjat, mitä suinkin löytyy. Ja nöyryydellä totean, tämä on kenties paras. Miksi näin? Lue. Tästä saa paljon oppia, kuinka Jumala valmistaa. Tässä kerrotaan siitä, kuinka Jumala tekee työtä rukoilevan palvelijattarensa välityksellä. Kuinka tiimityössä on voima, kuinka mediatyössä on voima ja kuinka moninkertaistaminen on avain. Muistan, kun Pirkkoa haastateltiin. Ihan muuten tämmöinen kiteytys, kuinka moni tietää Pirkon palvelutehtävästä jotakin? Kuinka moni tietää kohtuullisen paljon? No niin, kun Pirkko ja hänen tiiminsä rukoilivat, hänet oli kutsuttu Kiinan maanalaiseen seurakuntaan kouluttamaan pyhäkoulutyöntekijöitä.
niin Jumala antoi heille näyn, jossa oli 10, 10, 10. Elikkä koulutamme 10 000 pyhäkoulutyön tekijää, jotka jokainen sitoutuvat kouluttamaan 10 pyhäkoulutyön tekijää. Näin saamme voitettua, oliko se 5 vuodessa, vuoteen 2006 mennessä 10 miljoonaa pyhäkoululaista, pyhäkoululasta. Ja minua liikutti, Pirkko kertoo itse. Kun menin Kiinan rajan ylitse, hänellä oli tämä lappu kädessänsä, Pirkko sanoi, minä aivan vapisin, sillä minä tiesin, että minä ja me tulemme epäonnistumaan. Vuonna 2006 tuon paperilapun tavoitteet oli täytetty, mutta tänä päivänä Kiinassa on yli 300 000 koulutettua pyhäkoulutyön tekijää Pirkon opetustyön ja kyyhkymateriaalin kautta. Eikö ole aika valtava juttu? Miettikää se tolkuton määrä lapsia, jonka nuo koulutetut pyhäkoulutyön tekijät tavoittavat lapsia. Ja lisäbonuksena, ajatelkaa, että Pirkon kyyhkymateriaali, lapsi pyhäkoulutyöntekijöiden koulutusmateriaali, on tällä hetkellä käännetty 19,5 kielelle. Siis tarkoittaa sitä, että 19 on valmista ja se puolikas on jo ihan niin kuin hipasua vaalle valmis. Ja lisää tulee. Elikkä Jumala voi tehdä suuria asioita ihmisen kautta, joka on hänelle antautunut. Eikö näin? Kiitos Jumalalle. Joo, Jumala rauhaa vaan teille, harjavaltalaiset. Ja mistä sitten olettekin tulleet tänne? Ihan uskomatonta, että teitä on ihan täällä koko sali täynnä. Ja täällä oli niin ihana puheensorina, kun oltiin tuossa aloittamassa. Kaunis temppeli ja onnellisen näköisiä ihmisiä. Joo, terveiset Porista, tuosta naapurista, missä päivällä oltiin, ja Kuopiosta. Sieltä niistä sanotaan, että ne on oikeita immeisiä. En tiedä, sitten pastorikin on siellä kyllä ollut nuorisopastorina, että vähän on varmaan kokemusta. Pitää paikkansa, joo. Tosiaan asuin Porissa 75-83, 8 vuotta. Ja tosiaan Pori on tosi tärkeä kaupunki minulle, koska mä tulin uskoon siellä sinä aikana, kun Porissa asuin. Ja matka jatkui sitten Porista tosiaan Isojoelle, missä vielä olin opettajana. Ja ihan sitten 28 vuotta olin Aasiassa lähetystyössä Fidan ja Kristiinan kaupungin ja Vaasa-helluntai-seurakuntien lähettinä. Että ensin olin Taiwanilla 2 kertaa 3 vuotta, sitten 5 vuotta Kiinassa asuin ihan ja tein kehitysyhteistyöprojekteja. Olin siellä projektikoordinaattorina. Kouluja rakennettiin ja siltoja ja vesiprojekteja ja tällaista kaikkea. Mutta tuosta kirjasta voi sitten lukea. Ja sitten ihan viimeinen aika muutin Hongkongiin, koska tämä lapsityö Kiinassa on niin vaarallista, voisi sanoa vaarallista melkein. Sehän oli lailla kiellettyä. Niin muutin 2002 Hongkongiin ja sitten 15 vuotta sieltä käsin matkustin Kiinaan ja siellä koulutin opettajia ja ensin tehtiin yhdessä tuo materiaali. Ja ajatelkaa, 15 vuotta mä koin, että on ihan vapaata ja saa matkustaa, mennä ja tulla. Ja sitten kun 2017 jäin eläkkeelle, niin ajattelin, että Kiina avautuu ihan täydellisesti. Ja sinne tulee paljon paremmat opettajat kuin minä tuomaan sitten tätä sanomaa ja kouluttamaan opettajia. Ja kun
ihan rauhassa sain lähteä sieltä, niin seuraavan vuoden alkupuolella tuli uusi uskontolaki ja se on täysin kiinni. Eli jos sanotaan Jumala aikataulussa, minä en tiennyt, mutta Jumala tiesi. Ja mä sain tehdä päätökseen sen työ, ettei jäänyt, että minut olisi ajettu sieltä vaikka pois. Ja tosiaan nyt asun sitten siellä Kuopiossa. Mutta mä jatkan työtä vielä, että mä olin toukokuussa olin Georgiassa, he käänsi georgian kielelle. Sitten nyt olen menossa Armenia joulukuussa, siellä koulutetaan farsinkielisiä. Ja semmoiseen maahan, missä salaa tekevät pyhäkoulutyötä, että se on taas vähän omanlainen matka, mutta Herra on auttanut tähän asti. Tuosta kirjasta sanon sen verran vaan, että viimeiset 10 vuotta varmaan niin ei ole varmasti viikkoa mennyt, ettei joku olisi sanonut, että Pirkko, sun pitäisi kirjoittaa kirja. Ja mä rukoilin, mä koin, että ei ole aika. Kunnes sitten 2019 Tapanin päivänä niin lensin Australiaa ystäväperheen luo ja kuukauden kirjoitin tuota kirjaa siellä. Ja se oikeastaan se koko, ja kun viimeisen luvun päätin, niin mä koin, että mä en pysty menemään eteenpäin. Että se on siinä. Mutta ymmärrätte, 10 vuoden tai vähän enemmänkin rukoukset, en yksinkään rukoilu, vaan välillä ystävien kanssa, niin ne rukoukset valmisti, että kun mä kirjoitin päivässä, sanotaan semmoinen 12-14 tuntia, niin kun mä yhden asian sain loppu, niin seuraava jo tuli sieltä teki, että se on niinku kertomusten muodossa koko mun elämän kerta ja se etenee niin kuin näiden tapahtumien. Ja jos haluatte, niin kuin, että mitä on tänä päivänä lähetystyö, niin voitte tuon kirjan lukea, niin siinä näette. Ja sitten se, että kukaan ei sen jälkeen ole mulle sanonut, että kirjoita kirja, vaikka kukaan ei tiennyt, että mä olin sen käynyt kirjoittamassa. Että Jumala pisti heitä aina muistuttamaan, että mä jatkoin rukousta ja sitä, että jos siitä joskus totta tulisi. Ja kenelle se on tarkoitettu? Se voi ostaa ihan vaikka lahjaksi uskosta osattomalle. Se kirja ensimmäinen luku on, kun minut pidätettiin Kiinassa. Ja sitten kyllä on ihan sieltä alkaa kyllä mun elämä alusta, mutta ihan, ja sitten vaikka kieltäjälle, koska siinä on niin kuin ihan tavallisen arkipäivän keskellä, miten Jumala toimii ja miten elävä Jumala on. Ei mitään ylihengellistä, vaan ihan siellä arkipäivän keskellä ja miten on minuakin kaikissa tilanteissa auttanut. Minä olen niin monta kertaa kokenut ja sanonut Jumalalle, että minä en pysty tähän. Mutta Jumala on vienyt niin tiukoille, että pakko on ollut mennä siitä ovesta ja huomannut, että hän on siellä jo vastassa ja auttaa. Ja sitten ihan uskovalle, että voit nähdä, miten Jumala kuulee rukoukset, miten Jumala johdattaa rohkaisuksi. Ja sille, joka kutsun kanssa kamppailee, niin minäkin olen monta kertaa joutunut aina semmoisiin tien risteyksiin, missä olen joutunut pitkään rukoilemaan, välillä paastoamaan. Mutta olen odottanut niin kauan, että Jumala on näyttänyt niin kuin sen tie eteenpäin. Ja sitten on ollut helppo mennä, kun tietää, että Jumala on mun kanssa. Että mun ei tarvitse yksi yrittää. Ja sana, minkä tänä päivän tälle illalle on saanut sydämelle. Ja sitten kyllä kerron jotain esimerkkejä vielä Kiinasta. Mutta tämä on aarre. Ja
Jeesus puhui usein vertauksin, että ihmisten olisi helpompi ymmärtää. Ja oikeastaan kun Jeesus puhui, niin lapsetkin pystyivät ymmärtämään. Ne oli aina ne hänen puheensa semmoisia ymmärrettäviä. Täällä Matteuksen evankeliumin 13. luku 44. jakeesta eteenpäin. Taivasten valtakunta on peltoon kätketyn aarteen kaltainen, jonka mies löysi ja kätki, ja siitä iloissaan hän meni ja myi kaikki, mitä hänellä oli, ja osti sen pellon. Vielä taivasten valtakunta on kuin kauppias, joka etsi kalliita helmiä. Kun hän löysi yhden kallisarvoisen helmen, hän myi kaiken, minkä omisti, ja osti sen. Ja näissä kahdessa vertauksessa puhutaan aarteesta, jonka saamiseksi maanviljelijä ja kauppias olivat valmiita laittamaan kaiken likoon. Mikä on sinun elämäsi aarre? Mikä on semmoinen asia, mitä olet haaveillut koko elämä, tavoitellut koko elämäsi ajaa? On monia asioita, mitä ihmiset niin kuin tavoittelevat. On arvostettu ammatti, hyvät ystävät, hyvä harrastus, hieno auto, kaunis koti. On monia asioita, mitä ihmiset tämän maan päällä niin kuin pitävät aarteina. Mutta näissä kahdessa vertauksessa Jeesus nostaa taivasten valtakunnan aarteeksi, joka ylittää kaiken muun. Ja sen takia kannattaa antaa vaikka pois kaikki vanha, minkä omisti. Ja miten sitten minä sain tämän kallisarvoisen aarteen? Jumala antoi minulle etsikkoajan silloin, kun Porissa asuin. Olin just tuolta Jyväskylästä valmistunut erityisopettajaksi ja elämä oli tosi tyhjä. Tuntui, että vaikka kaikki oli niin hyvin elämässä, niin tuntui, että ei ole niin kuin mitään elämän tarkoitusta. Ja en tiennyt, että on etsikkoaika, mutta en oikeastaan ymmärtänyt edes, mitä oikea uskovaisuus, koska olin luterilaisen kodin tyttö ja oli lapsena kastettu, olin käynyt rippikoulu, mutta ei minun elämässä ollut minkäänlaista, niin kuin, että se olisi osoittanut jotakin hengellistä. Jumala antoi etsikkoajaa ja tuona syksynä 79, niin mä ajattelin, että tänä syksynä täytyy mun elämässä tapahtua joku muutos. Mut en ymmärtänyt, miten voisin tämän muutoksen saada aikaiseksi. Mutta kun Jumala antaa meille etsikkoajaa ja me lähdetään etsimään, Jumala on oikeudenmukainen ja vie meidät eteenpäin, että me löydetään se totuus. Ja täällä oli sitten jossakin lehdessä pieni ilmoitus, missä sanottiin, että me rukoilemme vaikeuksissa olevien puolesta. Minä ajattelin, että minä kirjoitan sinne, että jos mä saisin jotain apua sieltä, enkä tiennyt mihinkä se johtaa. Se oli luterilaisen seurakunnan rukouspiiri Vantaalla ja sieltä piirin sihteeri kirjoitti minulle, että tai laittoi rukousajat, että minäkin hiljentyisin. Ja sitten oli kirjoittanut sinne loppuun käsiin, että Jeesuksen rakkautta teidän kotiinne. Ne oli ensimmäiset sanat, jotka hengellisesti mursi minut. Ja minä ajattelin, että joku välittää minusta näin paljon. Ja aina uudelleen otin sen kirjeen esille ja katsoin, että vieläkö mä murrun sisäisesti, kun mä katson näitä sanoja. He rukoilivat muutaman kuukauden minun puolesta. Ja hengelliset asiat alkoi kiinnostaa. Kävin kirkossa, ostin raamatun, mutta en kuitenkaan niin kuin löytänyt, mitä etsin.
Ja sitten seuraavan vuoden alkupuolella Eija Merillä tuli Pori Eelim-temppeli ja minä ajattelin, tuonne konserttiin minä menen. Luulin sitä konsertiksi ja olin lukenut Eijasta, että hän on tullut uskoon, mutta ajattelin, että se on harrastus, että käy vähän useammin kirkossa. En niistä lehtikirjoituksista ymmärtänyt. Ja niin menin sitten Eelim-temppelille ja kun mä katsoin niitä ihmisiä, niin mä ajattelin, että näillä ihmisillä on jotain enemmän kuin minulla. Temppeli oli ihan täynnä ihmisiä. Ja Eija lauloi, luki Raamattua ja todisti, kertoi, miten on tullut uskoon. Ja tuona ensimmäisenä iltana minulle selvisi koko evankeliumin todellisuus ja voima. Jeesus on kuollut ristillä minun syntieni tähden. Ja hän haluaa, että minä henkilökohtaisesti teen tämän ratkaisun. Ei kukaan voi tehdä sitä minun puolesta. Ja minä tiesin, että ei tämmöistä ratkaisua ole, mä en ole ikinä tehnyt. Ja ihmettelin sinä iltana, että miksi mä en ole aikaisemmin ymmärtänyt tätä. Mutta tiedättekö, rukouksella on valtava voima. Ja sinä, joka rukoilet omaiste, ystävie, työtovereiden puolesta, älä lopeta keske. Tulee päivä, kun Jumala täyttää ne rukoukset ja rukousten maljat täyttyy ja alkaa tapahtua. Kiinassa on sellainen laulu, missä lauletaan rukouksesta ja minusta se on ihan valtava kuva rukouksesta. Siinä sanotaan, että mei itse wo tao kao wo ya tong ni ti shou. Eli joka kerta, kun minä rukoilen, minä liikutan Jumalan kättä. Ja ne asiat, mitä minä en voi tehdä, Jumala tekee, kun minä rukoilen. Ja tämä on niin totta. Minä yritän paljon viettää aikaa rukouksessa, kun mä oon tyhmä ihminen muuten menemään ja itse osaamaan. Niin mä tiedän silloin, että kun mä teen asioita, kun mä teen, Jumala voi johdattaa sitten. Ja kyllä se oli valtava asia, kun sain antaa elämäni Jeesukselle. Minä sain tarkoituksen elämää. Mä koin, että nyt mä kuljen tätä tietä kohti taivasta ja mä autan toisia löytämään Jeesuksen. Mutta minä halusin olla riviuskova, niin kuin tehdä työtä opettajana ja sitten käydä seurakunnassa ja palvella. Eikä mulla ollut mitään tietoa, että Jumalalla olisi minulle kutsu. Meni sitten, liityin seurakuntaan ja sitten siellä niin kuin opetettiin ja itsekin luin Raamatusta, mitä tarkoittaa, että Jumala täyttää pyhällä hengellä. Ja mä rupesin rukoilemaan, varmaan vuoden rukoili, joka päivä Jumala, mä tarviin tätä voimaa. Täytä minut pyhällä hengellä. Ja mulla oli myöskin, kun tuo kihlaus purkautui, niin semmosia sydänsuruja, niin Raamatussa sanotaan roomalaiskirjeissä, että jotka rukoilevat niin kuin pyhässä hengessä, ne rakentavat omaa sisintä. Ja minä vetosin tähänkin, että mä tarvin tämän pyhän hengen ja kielet, että mä voisin rakentaa ja Herra voisi parantaa mun tätä haavoittunutta sydäntä. Ja sitten olin, Päivi onkin täällä mun kanssa tuolta Porista, tutustuin seurakunnassa. Päivi oli ensimmäinen ja hänen kodissa aina nuoria kokoontui ja olin siellä mukana ja rukoilimme. Ja he rukoilivat kielillä. Minä ajattelin, että he osaa kieliä ennen kuin Raamatusta lui, että Jumala antaa näitä kieliä. Ja sitten oli yksi sunnuntai, olimme ensin Eelimillä kokouksessa ja sitten mentiin Päivin luokse vielä syömään ja siinä polvistuttiin kaikki rukoilemaan. Se oli ihan luonnollista, että aina kun yhdessä oltiin, niin me polvistuttiin ja rukoiltiin. Ja
Ja sitten nämä toiset sanoivat, että kuule Pirkko, sä oot kaikkein nuorin meistä. 2 vuotta, tai vajaa 2 vuotta oot ollut uskossa, että saadaanko me siunata sinua. Mä sanoin, että totta kai, mutta he ei tiennyt mitään mun rukousaiheesta. He vaan yksinkertaisesti siunaa Jeesus Pirkko, minä täytyin pyhällä hengellä. Sain uudet kielet. Eikä siinä kaikki. Sitten minä pyöräilin kotiin ja rukoilin koko ajan, ettei vaan nyt häviä nämä mitä aare, minkä olin saanut. Mutta tiedättekö, sinä iltana rukoilin sitten kielillä, niin rukoilin englanniksi, että go to Hong Kong. Ja samalla Jumala laski kiinalaiset mun sydämelle. Alle 2-vuotias uskovainen, pystymetsästä tullut, en tiennyt edes lähetystyöstä. Mutta minä olin oppinut tuntemaan, että mun taivaallinen isä on pyhä Jumala, mutta hän on rakastava taivaallinen isä. Ja mä sanoin, että mahdotonta. En varmasti mihinkään Kiinaan voi lähteä. Mulla on ainakin 3 syytä. Liian kaukana, liian vaikea kieli, eikä mulla ole rakkautta kiinalaisia kohtaan. Kuinka voisin lähteä? Mutta mä olin kuitenkin niin paljon Jumalalta saanut, että mä koen, että mä tottelen häntä, mutta tämä tuntui täysin mahdottomalle. Ja sitten tietenkin luin näitä lähetyskirjoja, kun meni ystävien kotiin, niin aina kirjahyllylle ja katsoi, mitä siellä on hengellisiä kirjoja. Oli Hudson Taylorista ja monista muista. 2 vuoden kuluttua minä koin, että mun sydämessä on tapahtunut täysvallankumous. Ja Jumala on laskenut oman rakkautensa kiinalaisia kohtaan mun sydämeen. Ja silloin minä koin, että jos ikinä mä lähden johonkin, kiinalaiset on minun ihmisiä. Ja tiedättekö, jos sä koet, että Jumala pyytää sua tekemään jotain tai jonkun ihmisryhmän keskellä, etkä oikein rakasta, niin pyydä Jumalalta rakkautta. Nimittäin se rakkaus on valtava voima. Mä voin sanoa teille, että sitten kun Hongkongissa asuin ja aina Kiinan puolelle meni, ja ihmisiähän ne kiinalaisetkin vaan on, ja niitä on vielä niin paljonkin. Niin monta kertaa kun mä pääsin Kiinan puolelle, niin minun teki mieli melkein huutaa, että voi kun te tietäisitte, miten paljon mä rakastan teitä. Ja se auttoi mua ihan valtavasti, kun tein monenlaista, niin tietyllä tavalla olemaan aivan kuin yläpuolella sille, että jokaisen pieneen asiaan ei tarttunut. Ja tuosta lähetyskutsusta meni 7 vuotta, kun läksi ensimmäisen kerran Taiwanille, Jumala avasi ovet. Ja meidän Jumalalla on myöskin huumoria. Mä sen 5 vuotta aikaisemmin Jumalalle sanoi, että ei ole rakkautta. Hän täytti rakkaudellaan mun sydämme. Ja sitten kun mä menin Taiwanille, niin eihän ne voinut suomalaisia nimiä ymmärtää ollenkaan, mullakin niin pitkä sukunimi. Heillä ei joku 3 merkkiä nimessä. Sukunimi, etunimi ja keskinimi, niin siellä oli sisar, joka oli antanut mulle kiinalaisen nimen. Hän ei tiennyt mitään muuta kuin, että Suomesta tulee naislähetti. Ja hän antoi minulle tällaisen nimen, Hang Aihua. Eli ensi on sukunimi, se tarkoittaa keltaista. Ja hän itsekin oli, hänellä oli sama sukunimi, niin hän sanoi, että ollaan sukulaisia. Sitten, ja mulla on Kiinassa paljon sukulaisia. Ja Aihua rakastaa Kiinaa. Keskinimi rakastaa ja viimeinen nimi Kiinaa. Ajatelkaa, jos ajattelette, mä kun esittelin itseäni ja sanoin kiinalaisille, että mun nimi on Huang Aihua, keltainen rakastaa Kiinaa, niin niiden sydänhän oli heti auki. Minä sain ihan erikoiskäsittelyä siellä. Ja tosiaan Jumala näin avasi oven. No, sitten
mitä tuo taivasten valtakunta niin kuin tarkoittaa ja mitä hyvää se tuo meille. Taivasten valtakunta merkitsee Jumalan hallintaa, hänen rakkautensa, armonsa, hyvyytensä ja oikeudenmukaisuutensa toteutumista. Jumalan valtakunnassa jokainen on arvokas ja hänellä on tärkeä asema. Muista, että sinulla on tärkeä asema ja myöskin tehtävä Jumalan valtakunnassa. Ja Jumalan valtakunta on ikuinen. Ja missä se Jumalan valtakunta sitten on? Se on siellä, missä Jumala on läsnä ja missä hän saa hallita kaikkea. Ja täydellisenä Jumalan valtakunta tietenkin on sitten iankaikkisessa taivaassa, jossa on Jumalan valtaistuin. Mutta Jumala on läsnä meidän maailmassa, kuitenkin monta kertaa kätkettynä kaiken ajallisen ja vajavaisen ja katoavaisen keskellä. Ja vaikka me ei nähtäisi tai ymmärrettäisi, niin Jumala itse on luomakuntansa keskellä ja vaikuttaa monia asioita. Ja tietenkin Jumalan valtakunta on meidän keskellä todellisena Jeesuksessa, Kristuksessa ja hänen ristin työssä. Ja tämä aarre on myöskin jokaisessa ihmisessä, jokaisessa, joka on avannut sydämensä hänelle. Mutta tässä aarre, mikä meissä ihmisissä, niin se on, me ollaan jokainen inhimillisiä ja vajaavaisia. Ainakin kun minä itseeni katson, niin kovi on vajaavaista. Ja toisessa korintolaiskirjeessä 4. luku ja 7. jae sanotaan näin. Tämä aarre on meillä saviastioissa, jotta tuo suunnattoman suuri voima olisi Jumalan eikä näyttäisi tulevan meistä. Ja tässäkin näkyy Jumalan viisaus, että ulkokuori ei ylpeilisi, vaan se mitä on sisällä on tärkeintä. Ja Jumalan valtakunta on suunnaton aarre, koska sen kansalaisetuihin kuuluu se, että meillä on yhteys luojaa ja syntien anteeksi saaminen. Meillä on Jumalan rakkauden ja voiman osallisuus elämässä. Ja tietysti sitten lopuksi iankaikkinen elämä. No tuossa ensimmäisessä vertauksessa on aivan kuin ihmisen näkökulma aarteesta. Aarre oli kätketty peltoon, eli meidän maailman keskelle. Ja mies löysi sen pellosta. Hän oli ihan tavallinen maanviljelijä, joka oli vuokrannut itselleen tuon pellon. Ja oli kyntämässä ja muokkaamassa, kylvämässä. Ja ihan keskellä siellä arkisen työ äkki arvaamatta se kyntöaura kolahti johonkin. Se kolahti aarteeseen. Ja siinä se oli odottamatta. Aarre, joka muuttaisi koko elämän. Ja tuo lähempi aarteen tarkastelu sitten osoitti sen valtavan arvon. Se oli paljon enemmän, mitä mies itse omisti tai kykenisi koskaan ansaitsemaan. Se ylitti kaikki unelmat ja niinpä hän meni ja osti sen pellon saadakseen myös aarteen. Olisihan se ollut ihan järjetöntä jättää se aarre sinne peltoon. Ja aarteen löytymiseen, siihen sisältyi valtava riemu, ennen kokematon ilo, joka ylitti kaikki maalliset
ilot ja tunnekokemukset. Ja kyllä minulla oli ihan sama, vaikka minä en tunteillut siinä, kun minä Jeesuksen otin vastaan. Minä vaan sanoin, että minä tahdon lähteä seuraamaan Jeesusta. Minä tahdon ottaa hänet vastaan elämään, kun minä ymmärrän nyt, miten se tapahtuu. Mutta kyllä sen jälkeen niin valtava ilo. Sitten joskus me voidaan hukata se aarre tai laittaa syrjää ja silloin meiltä kyllä katoaa iloa. Mutta aarre ei ole muuttunut miksikään, eikä Jumala ole muuttunut miksikään, eikä hänen armonsa ja hyvyytensä meitä kohtaa. Ja Jumalan sana on se, mistä me saadaan tätä aarretta, aivan kuin tutkia ja se on tämä Jumalan valtakunnan niin kuin laki. Ja viivytään paljon Jumala edessä, tutkitaan hänen sanansa ja ollaan hänen läsnäolossaan. Sitten tässä toisessa vertauksessa on Jumalan näkökulma aarteeseen, eli siellä on sitä verrataan helmeen. Kiina on maa, jossa viljellään paljon helmiä ja siellä Etelä-Kiinassa Guangdongin maakunnassa on semmoinen joki, jonka nimi on Helmijoki ja minä uskon, että siellä varmaan viljellään tänäkin päivänä paljon helmiä. Ja miten sitten tuo helmi syntyy? Ehkä olet kuullut sen, miten helmi syntyy. Ne syntyvät kivusta. Luonnon helmet syntyvät kivusta. Sinne simpukan kuoren ja vaipan väliin menee vaikka terävä hiekan siru. Ja sitten tämä simpukka alkaa siihen niin kuin erittää tätä helmiäisnestettä ja siitä tulee helmi. Ehkä tänä päivänä sinä olet kivuissa. Ehkä tuntuu, että sinun elämässä on joku hiekan siru, mikä tuntuu siellä ja tuottaa kipua. Mutta minä sanoisin, että älä pelkää. Siellä Jumala tekee jotain uutta. Jotain kaunista sinun elämään. Minä olen monta kertaa, kun on ollut oikein semmoisia kivuliaita vaiheita elämässä, niin aina tulee semmoinen pelko, että jäänkö minä tähän. Että elämä ei enää muutukaan tästä, mutta ei ole jäänyt. Aina on sitten Jumala aivan kuin päästänyt vapaalle ja jälkikäteen on voinut sitten kiittää niistäkin ajoista, mitkä ei ole tuntuneet hyvälle. Ja Jumala on niin kuin rikas kauppias. Hän tietää.